Hello! Moi! Hello! Mä oon täällä tänään Mikaelin, Tuulin ja Derian kanssa. Ja tänään me kuvataan teille haaste, jossa sun täytyy silmät kiinni arvata juoma. Me kuvattiin kaikkien meidän kanavien videot, ne tulee nyt samaan aikaa. Mä laitan linkit tuohon alas, niin käykää kattoo ne. Tää haaste menee silleen, että me pelataan pareittain tätä peliä. Team Pink. Ja Team Blue on tässä. Ja niin me laitetaan molemmat aina silmät kiinni ja toinen joukkue kaataa juotavaa ja sitten me täytyy päättää, mikä juoma on kyseessä ja mikä merkki. Ei riitä, että sanoo vaan mikä juoma. Täytyy tunnistaa merkit. No niin. Mitä te luulette, että meillä on teille? Siis ei mitään hajuja. Tästä tekee pahan sen, että koska mä en oikeesti juo mitään muuta kuin vettä. Niin sillai... Mä tiedän limoista onneksi sen verran, tai silleen, että joskus junnumpana niin tuli juotua enemmän. Yep. Jos teillä on jotain limuja tai nokkoja, niin kyllä mä osaan niistä. Okei. Täällä on itse varmaan porukkaa. On pakko olla. Tehdään silleen, että me kaadetaan teille ekat, niin laittakaa nää päähänne. Aloitetaan aika vaikeesta. Ja. Meidän ensimmäinen juoma on tämä. Ole hyvä. Kiitos. Ja ole hyvä. Otetaan joku tosi tuttu. Joo. Miksi tää on hyvää? Siis mun mielestä miksi tää on hyvä? Siis kun mä en oikein tykkää mistään ei se hiilihappoa. Sen takia mä olin oikeastaan juonut limuja. Niin taisi olla ihan yllättävän hyvää ollakseen hiilihappoista. Okei. Tää niinku, mä en tiedä miksi, mutta niinku, tää maistuu punaiselta juomalta mun mielestä. Mutta mulla tuli mieleen, että onko tää muumilimua? Totta! Oh my god! Mutta onko tää? Koska muumilimus on ehkä enemmän semmoinen tunnistettava. Siitä on tullut myös uusia makuja. Ai jaa. Mä haluaisin hyvin mennä tuolla vastauksella, koska mulla tulee muutakaan mieleen. Entä jos tää on joku metsämansikka muumilimu? Niin. Okei. Joo. Okei, otanko pois? Joo. Siis miten ei voi tunnistaa muumilimun makua? Siis toi on niin kaukana siitä kuin yö ja päivä. Mä kelasin, että olisiko se ollut joku uusi versio. No niin, elikkä... Ai, seuraava juoma. Ai niin, täältä puuttuu joku. Kukakohan se olisi ollut? Metsä lähtee menee. Jos tällä ei tarvilla alkoholia. Me voitetaan tää peli. Meillä on jäätävän hyvä maku Derian kanssa. Mitä? Eihän se nyt voi yskiä videolla. Siinä on. Saatta. Joo. Yes sir. Tää on kokista tai pepsiä? Tää on kokista tai pepsiä. Miten ne kaksi muuta tunnistaa ihan tavallaan? No sitä me tässä just mietitään. Sitä tässä yritetään pohtia. Sitä pohditaan. Mä en ite niinku huomaa siinä mitään eroa. No mä juon vaan Pepsi Maxia. Ja no sit sun pitäis tunnistaa. No niin. Mä oisin sanonut Pepsi. No sanotaanko Coca-Cola? No sanotaan Pepsi. Sanotaan nyt Coca-Cola. Hei, tuleeko tästä nyt riita? No sanotaan Pepsi, sanotaan Coca-Cola nyt, Jouko. No ei, se on väärin. No ei, 5 eurosta veto. Okei. Me vastataan Coca-Cola. Okei. Derja voitti 5 euroa. Mut ei, tää on Pepsi, tää on Pepsi Maxi. Niin. Niin, eli ei Pepsi. Sehän Pepsihan on eri kuin Pepsi Maxi. No mitä sä oot tunnistanut Pepsi Maxia, jos sä oot sitä aina? En tiedä, tää on jännä juttu. Mä rupesin kaatamaan sitä omaa lasiin. No sen mä uskon. Hei, nyt on sit semmonen juttu, että ei saa oikeesti haistaa, vaan pitää vaan maistaa. Itse asiassa tähän voisitte laittaa nenän niinku, että te haista. Mitä? Mitä? Ei mitään. Noni, sit nenät kiinni. Tossa. Siis tää on jotain paskaa. Ei oo! Siis oikeesti mikä näistä ei mikä ole? Näistä? Kaikki ne on juotavia ihan oikeesti. Okei, no maistetaanko se vaikka? Joo, onks... Miks mä otin cheersaa, kun en mä näe missä on? Siinä te cheersaatte hienosti. Hyvä. Noni, ja sitten Pohjanmaan kautta. I fucking knew it. Tää on alkoholi. Oota, mitä tää on? Jotain minttuviinaa tai jotain. Ei oo. Hyi helvetti. Onks noin pahaa? Suu vedeltä maistuu. Käsidesiltä. Hyi. Onks tää jotain absinttia? Eihän nyt meillä absinttia. Miksei teillä mukaan oli? Mikä on? No, sanotaanko vaan joku vitu koskenkorva? Sanotaan koskenkorva. Alright. Se on väärin. Se on Kiniä. Kiniä. Ei niin. Siis
Sinihan on tosi niinku tunnistettava. Eihän se maistu yhtään samat kuin vodka tai viina. Mä en ikinä maistanut. Niin. Se olisi ollut napue ja sit mä olisin tunnistettu. Niin, no napue on eri päivä. Eihän tämmöset kato halppiksia niin. Kukaan juo. Kato, jos sä olisit kuunnellut mua, niin me oltais voitettu toi äskenen. Eli nyt tällä kertaa kuuntelet mua. No mutta kun Pepsi ja Pepsi Max ei ole sama asia, kommentoikaa vai mitä, että näin on. Kumpi on parempi? Tää pitää vetää ykkösellä sitten. Mitä? Saaksä nyt? Kiitos. Tässä on toinen. Mut ei saa haistaa vai? Ei saa haistaa. Laitetaanko minä enää kiinni? Joo. Okei, R, Y, T. Ihan kuin olisi eilistä laattaa juonut. Mitä toi on? Hyvin saakeli. Se oli tosi brief, kun sä vedit sen kaiken. Joo, no, mä luotin teihin. Siis mä luulen, että se on jotain inkivaarishottia tai jotain. Toi on piimää. Onko? No maista. En mä tiedä, mä en oo... Se maistuu on... limaselta oksennukselta. Hyi, ala! Piima tai jukurtti. No, ja jukurtti ei oo juota, ei, niin se on pakko olla piima. Se on piimaa. Me vastataan piima. The answer is right. Siis mä vedin ton legit ykkösellä. Yes. Miten sä oot vielä? No mä oksensin sen takas. Tilanne ei. On tällä hetkellä ihan vaan tiedoksenne, niin 1-0. Vielä. Kyllä me vielä tää tasotetaan. Vielä, niin toistaiseksi, koska ensi kerroksella se on 3-0. Ootteks te valmiina? Joo. Siinä on yksi. Ole hyvä. Ja siinä on toinen. Oi. Mä... Okei, okay, chin-chin. Missä se on? On vähän vaikee. Tän on pakko olla jotain jaffaa tai tämmöstä, koska mä tunnistan, että täällä on jotain, mille mä oon vähän niinku allerginen. Mulla on tietysti... Oho, oho! Ootko? Siis mä oon tota... Yhtäkkiä ihan tulipunainen. Siis mandariini ja appelsiini on semmoset mun allergiat ja mä maistan tästä, että tässä on paljon kumpaa. Okei. Okay. Et kai se saa mitään tota, niin jäätäviä allergiakohtauksia. Ei se oikeesti allergian, se ei vaan tykkää niistä. Hei, halo, onhan! Ehkä tää on limppaa, mutta mä mietin sille limppaa. Mitä sanoo? Limppaa! Niin, mitä se on? Sitten täytyy siis tietää molemmat. Kanssa, että onko sokeriton vai sokerillinen. No sitten varmaan sokerit, josta sun mielestä on joku ei ole niin sweet. Mutta... Onko... Tässä tulee plakkiin hampaisiin, on tässä sokeria. No on tää sokeriton. Otetaan sokeriton jaffa. Jaffa. Jaffa, joo. Juu. Onko oikein? Yeah. Tää on jaffa, mut ei sokeriton. Tilanne tällä hetkellä 1-0 edelleen. Goddammit. Mut hei, hyvä, että mä tajusin tonne, että se on sitä jaffaa. Mun niin. Allergiat käytynyt sillä lailla for the best of mut me. Mut siis, tuuli tiedä. Siis se ei vaan tykkää niistä oikeesti, se puhuu niin paljon paskaa. Tää on hyvä. Tää on hyvä. Kuulostaa tosi vakuuttavalta. Joo, tosi oli. Tölkki aukesi. Saaks haistaa? No, maistaa. Ei kyllä haisi miltään. Ehkä vähän joltain hedelmäiseltä. Mikä? Siis tää maistuu niinku... Vähän gin tonikilta. Eiks maistu? Joo! Olin just sanomassa! No tässä puuttuu viina. Mitä gin tonikissa käytetään? Siis tonikki. Tonikvettä. Se on jotain niistä eri tonikvesistä, kun niitäkin on erilaisia. Tää on se keltainen tonic water pullo. Me vastataan sen. Ei ollut pullo, vaan tölkki. Ei oo totta! Hei, ne on meidän lasit. Ihan skitsa. Patricialla alkaa täällä kurkkua kuivaamaan selkeästi. Ne on kans sit semmoset, että pitää huita sitä ykkösellä. Joo. Kyllä. On. Tämä on maitoa. Niin, mut mitä maitoa? No voi vittu. Minkä värinen purkki, minkälainen lehmä on kannessa? Oottakaas. Sä et tykkää maidosta, Mika. Mulla on dairy free. Se on kevyt maitoa. Joo. Onks sitä vastaus? Joo. Oikein! Oh, sä yes. Vastasit jo. Yksi piste saatiin. Yksi piste teillekin, hyvä! Oi, mitä jumaltein juomaa sieltä tulee. Mä luulen, että se on vaan joku trippi, Deri. Älä luulet viikoin.
Voi mikä haju. Wow. Wow. Mä tiedän, tää on jotain energiajuomaa. Sen huomaan tästä hajusta. Mm. Niin on. Mutta on tosi vaikea, mitä energiajuomaa tää on. Niin, vitsi, tää jätitte vaikeamman vikaksi. Koska näitähän on ihan niin sikana. Red Bullita ei voi. No sit mä veikkaan, että on batteri. Mut maistuuks tota niin batteri näin paskalta? Onks tää jotain ES? Megaforcea? Mun on roustaukset. Okei, mä sanon, että on batteri. Kello käy. Okei, tää on batteri. Batteri on meidän vastaus. Plot twist oli eri. Ja sulla oli batteri. Wow! Miten se maistuu näin huonolta? Eikö onks ne samaa? Ei, kun tää on batteri. No sulla oli se teorisokkeri. Hyvä ne! Mut me oltiin molemmat oikeassa. Niin mä sanoin, että tää on joku halppi, se Derja sanoi, että batteri. Kyllä te ootte jotenkin siis ultimaattisia voittajia. Me ollaan tehty liikaa vaan ruokaa niin juoma-haasteita. Hei, toivottavasti te tykkäsit tästä videosta. Kommentoikaa tuohon alas, jos te haluaisitte lisää tämän tyylisiä videoita. Ja käykää katsoa kaikkien kolme videot. Linkit on tosissaan tossa alhaalla. Ja ihanaa ystävänpäivää, hei! Hyvää ystävänpäivää! Hyvää ystävänpäivää! Nähdään mukana kolla!